Tauras. Kaksi litraa, 7,7 volttia. Ei, Kaunas, Liettua. Olemme menossa Paholaisen museoon. Kirkon kellot hälkkävät siellä pahaenteisesti jo. My girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night? Jaha, nyt alkaa näyttää se tätä. Olemme saapuneet oikeaan osoitteeseen. Henry Parland on työskennellyt täällä. Suomen-ruotsalainen kirjailija. Selvä. Museum of Devils. Läti. Liti. Liti. Liti, läti. Millainen Devil-museo oli? Sata kesää, tuhat yötä ainakin olla vierellä sun. Nyt on sellainen tilanne, että ollaan lähdössä Puolaan ja emme kyllä enää pärjätä sillä hiasella millään siellä Puolassa. Se on niin kova maa. Niin... on kuullut pahaa juttua. Kyllä. Paikalliset kertoo. Että... niin me tutustuttiin semmoisen paikalliseen autotrokariin ja ajateltiin, että hommataan vähän erityyppinen roudauskalusto tästä sitten. Tällainen me saatiin sitten.